It's a little bit like feeding the roos. Yeah. Taitaa olla. This one still was small. Is it? I'm impressed I haven't been stabbed yet. And They bump his head or? he has already lost the horns, and yeah, these are castrated bulls, so that's they have the horns a little bit funny. And actually, the new horns already starts coming, so quite soon they're going to lose these horns. Okay. So you go next to each other here and keep your hands inside the sledge. Yeah. And behind you there's coming Musiikki. So anyway, Musiikki is sometimes a little bit eager, so it is possible that he walks here a little bit on the side. Okay. Yeah, but It's alright. usually Sami comes with these two, so Sami will probably standing behind this reindeer's back. But if Sami is not there, then he's helping the others, so don't worry. Okay. Okay. Onks nää miten vanhoja nää vetoporot? Onks nää miten vanhoja nää vetoporot? Minkä Porohan ikäisiä? elää tuommoiseksi lähemmäs 20-vuotiaaksi. 18 kuitenkin. Ja, ajoporo, koulutus menee semmoinen 3 vuotta, niin 4-vuotias, 5-vuotias poro alkaa olemaan niin kuin hyvä ajoporo jo. Mutta kyllä sen käyttö on, että se on 5-8 vuotta. Sitten se alkaa olemaan jo, että se on niin lyhyt kuitenkin se aika. Just. 5 vuodesta, sanotaanko, että 13, niin 13-vuotias ajoporo on jo vanha poro. Sitten se kyllä elää ja opettaa muita sen vielä sinne 7-18 vuoteen, näyttää mallia, että miten tässä pelataan. Just. Ja. Mutta ei se ja meillä on nämä saavat elää niin kauan kuin halvaavat. Joo. Meitä ei käytetä lihaksi. Ja tässä on tämä on nyt alkaa olemaan 10 vuonikäinen suuri. Ja siinä on nuori poro vielä, se on nyt niin parhaassa työiässä. Taitaa olla 6-vuotias nyt. 6-vuotias. Sillä on intoa vielä. You can come with this one. And your reindeer is called Musiikki. Musiikki, yes. And I can put you the plan. Yeah, you can go there next to each other. And it is very important to have your hands inside the sled. He has a funny habit that in the start he might overtake a little bit. Tätä käytetään taakkaporona, eli kantamaan niin reppuja selässä ja käydä marjassa ja tuommoisilla patikkaretkillä. Sitten me olemme näiden kanssa, meidän harrastus on sitten, olemme tehneet, varmaan olet toistakymmentä pitkästikin, jopa lähemmäs 20 eri mainospätkää tai elokuvaa tai tämmöistä me olemme tai porot on esittyneet, nyt me olemme esittyneet. No, elokuvatähtiä. Ja no paitsi yhdessä
dokumentissa tai elokuvassa me olimme matkassa, semmoinen kuin arktiset tulet. Joo. Siinä me olimme niin perheenäkin näyttelemässä. Meidän suvuthan on tuosta Karessuvannon ja Enontekijän seutuvilta ja siinä on semmoinen historia sitten, että prinssi Philips, Ranskan tuleva kuningas, niin oli silloin vallankumouksen aikana niin maanpaossa. Ja sehän tuli Norjan rannikkoa pitkin tuohon Altaan ja siitä sitten vaelsi täältä läpi ja vietti täällä aikaa sen maanpaon ajan. Hänellä on muuten jälkeläisiäkin tuossa. Täällä Suomen Lapissa. No, mä menen ihan automaatilla. Jesus. Niin, tämä innokas tuli täältä nyt. Tää on hirveä vauhti päällä. Niin, siitä tehtiin sitten elokuvapätkä. Se on arktiset tulet. Ja nyt olemme sitten siinä näyttelemässä. Oliko musiikki? Siitä on jo sen verran aikaa, että musiikki oli nuorti. Ja näistä poroista oli näistä